Moi! Tänään olisi tarkoitus esitellä Leofoto LS284CX kevyttä jalustaa. Tää on noin 1,60 senttiä korkea ilman päätä ja kevyttä hiilikuitua. Tässä on tämmönen pussukka lisää tukeen voittamiseksi, jonne voisitte laittaa kiviä tai muuta ja jotakin reppua tonne alas roikkumaan. Se mikä se tekee normaalijalusta hieman poikkeava, niin tässä on tämmöinen leveling base, eli tavallaan pohja, jolla voidaan tavallaan saattaa kamera vaakatasoon. Eli tää on tämmöisen panoraamakuvaukseen varsin oiva, miksei myös monen muuhunkin maisemakuvaukseen. Ja sitten on tämmöinen oma kamerapää, jossa on panoraamatoiminto ja päätä voidaan sitten kallistaa myös tässä asennossa. Eli tämä saa ihan tuonne pystysuoraankin, jos haluaa tähtitaivasta kuvailla. Sitten mukana on tommonen, tämän työkalut, joilla pystyy tämän pään kääntämään toisinpäin. Eli nythän tämä on vaaka-asennossa näin. Eli kun mulla on täällä L-rauta kamerassa, niin kamera tulee näin päin. Jos vaikka olisi pitkä lasi, jossa on tuo Arcasvis-levyistä toisinpäin, niin tämän pystyy tämän pään kääntämään eri asentoon. Näitä päitä löytyy useampia. Tämä on VH30, jossa on tämmöinen perus Arcasvis-levy, sitten löytyy panoraamapäätä ja sitten löytyy semmoista, jossa on pikalukkoa ja mulla löytyy se pikalukkoversiosta jo erikseen, jonka tähän pystyy sitten vaihtamaan. Painoa jalustalla on tommonen 1,2 kiloa ja tämän kamerapään kanssa tämä on tommonen 1,5 kiloa. Tämä on tosi kevyt kuljetella maisemassa ja matkassa repussa ja sillä tavalla varsin käyttökelpoinen, että aina ei tarvitse painavaa jalustaa, vaan voi soveltaa ja ottaa kevyen jalusta, jos saa sitten lisämassaa. Tällä näin sitten. Tää ei ihan täydessä mitassa tällä hetkellä ole, mutta pystyy vähän nostamaan vielä pitemmäksi. Eli tää tulee mulla kameran kanssa tuohon, kun nostetaan täyteen korkeutta, niin noin hieman yli silmän korkeudella. Eli myös maisemassa tai maastossa, kun kameran jalustan kanssa liikkuu, niin tää voi sitten upottaa hiekkaan tai muista. Tää asettuu just eikä melkein oikealle kohdalle. Mukana tulee piikit. Eli tämä voi jäällä tai liukkaalla pinnalla, niin tämä saa hyvin tukevaksi. Tähän pystyy ostamaan lisävarusteena pitempiä piikkejä ynnä muuta. Ja sitten mä hankin vielä tähän lisäksi tämmöiset kädensuojat tai lämmittimet tähän, että jos kylmä hiilikuitupotki on talvellakin, niin tämä pystyy ilman hanskoja kuljettelemaan sitten ihan hyvin kovemmallakin pakkasella. Semmonen paketti.